Ilmeisesti nyt tää on rantautunut tää Suomeen tää Le Patrouille. Ja meillä on vieraana tämmönen, täytyy nyt salanimeä Teke. Mitä Teke, mitä sulla on sanottavaa nyt tästä, että sut tuolla kadulta poimittiin haastatteluun ja siinä on omat haasteensa, mutta vähän roadmanilta näytät ja näin, niin kerro omin sanoin, että mikä sun oma näkemys on tästä asiasta? Niin mistä asiasta? Onko nyt jengikulttuuri rantautunut Ruotsista Suomeen ja jos on, niin millä tavoin? No itse asiassa ensinnäkin mä haluan korjata sen verran, että mä kuulun tuohon Hirvensalon niinku Döds-partio. Se on vähän eri. Se ei ole ihan sama. Mutta kuitenkin niin... Siis se on rantautunut jo. Me jätkien kanssa aloitettiin tää kerronnos vuonna 2019, niin päätettiin jätkien kanssa, että otetaan huumebisnes haltuun niin kuin tässä Hirvensalossa. Turussa ja sitten Espoo Westendissä päätettiin jätkien kanssa, että nyt täytyy saada ne huumemarkkinat, tiedätkö, kun rahaa tarvii, kato. Niin kuin haltuun. Niin, kyllä otettiin haltuun niin sanotusti. Kyllä. Et siellä oli paljon kilpailua tietysti Hirvensalossakin, niin kyllä siellä ammuskeltiin ensin. Useimpia päiviä niin meni siihen, että saatiin se sitten haltuun, mutta saatiin sitten kilpailijat siitä ammuttua pois ja hukutettiin siihen Pitkäsalmeen. Se tietysti on vähän semmonen, ei tietysti itsekään naurata, kun tappaa 67 huumetilläriä. Kyllä. Ilmeisesti on näin, että nämä... Ihmisiä nekin on. Kyllä. Ilmeisesti Niin. on näin, että nämä tuotot on Ruotsissa paljon pienemmät kuin Suomessa, että vielä huumeista tienaisi 3 kertaa enemmän. No, se mikä on teidän kantanne tähän asiaan? No se on ihan selvä, että kun Suomessa huumeita, niin liikkuu ihan eri tavalla kuin Ruotsissa, kun meillä on kuitenkin käyttäjiä ihan eri tavalla kuin Ruotsissa. Kyllä. Joo, tuotot on ihan miljoonia euroja vuositasolla. Me pyöritetään semmoista 100 miljoonaa euron bisnestä. Miten näette 5 vuoden päästä, missä tilanteessa tulemme olemaan täällä Suomen maassa tämän asian suhteen? No tosiaan se on se, että jos mä tässä jengitous jatkaa, niin niin kyllä siinä hyvin todennäköistä on, että mä oon joko vankilassa, istun elinkautista, tai sit joku on lahdannut mut, tai sit mä oon irtautunut näistä jengistä ja perustanut laillisia bisneksiä. Näetkö mitään ulospääsyä tästä tilanteesta? Joo, kyllä mä näen ne lailliset bisnekset. Esimerkiksi roska-auto lajittelubisnekset, että rupee roskia lajittelemaan ja lähtee viemään eri kasoihin niin sanotusti, kerää talottiiden pihalta eri kasoihin. Kyllä sä tiedät, muovit tohon ja tohon tiedätkö sekaan ja mitä nää on nää. En tiedä mitä nää on, mutta kyllä sä tiedät, hei. Kyllä sä tiedät. Kyllä me tiedän, mutta tietysti olen vähän jäävissä asemassa tässä nyt oman työni puolesta antamaan ulostuloa tämän asian kommentoinnissa. Kompostiin, tiedätkö tämmöiset näin elintarvikkeet. Kyllä sä tiedät, mä oikeesti jaksa tätä. Mä jaksa tätä. Sinulla on täysin oikeus oman mielipiteisiin. Esimerkiksi mä en jaksa tämmöstä. Mä en voi koskaan taas räjähtää. Mä oon niin hullu. Meidän on kuitenkin muistettava käytöstavat täällä meidän studiossa. No joo, mutta mä oon hullu, ymmärrätkö? Mä voin hakata kertaa. Minun on vaikea ymmärtää tämmöistä nykyaikana, jolloin otamme kaikki ihmiset huomioon. Ymmärrätkö? Ei tässä. Ai että sinä et ollutkaan tosissasi. Ei, tulla päässä kun mä menen. Ei.